tässä niin helppo laji, että kun sitä osaa niin kuin muuten urheilla, niin painihan on ihan niin kuin. Tehän olette Pohjanmaalta, teidän pitäisi, mutta ette kyllä kauheasti painijoilta näyttää. Meillähän se tulee äidin maidossa. Kyllä. Kattokaa nyt peiliin, niin kyllä mä tiedän, millaista painia te harrastatte. Tuutko vähän tänne? Ai. Ketä vastaan mä painin? Onko sä halkas vastaan? No niin, Jaska, tuus tänne peremmälle. No hyvin, no, herkkä. No.